Täällä Vuosaaressa on ihan mahtavat liikuntamaastot. Mä nappasin tuosta metsästä kiven ja mä aion treenata tänään reisiä, pakaroita. Mulla on tämmönen syväkyykkyasento. Mä oon avannut polvet ja varpaat reilusti auki. Säilytän hyvän suoran selän ja ryhdin. Pidän rinnan selkeästi eteenpäin ja ojennan polvet, jätän pikkusen löysää. Ja vielä lopuksi mä oikein supistan mun pakaroita, et varmasti tuntuu. Sä voit tulla mukaan joko tekemään näitä liikkeitä ulkona, kun sä oot sun lenkillä, tai sit sä voit tehdä niitä kotona, vaikka sitten olkkarissa tai keittiössä. Tärkeintä on, että teet kuitenkin. Muutaman kerran vielä, eli reisille, pakaroille, syvä kyykky, hyvä ryhti ja muista lopussa rutistaa vielä pakaroita. Näin. Sen jälkeen vahvistetaan vähän meidän ryhtilihaksia. Nyt mä taitan tuosta lantion kohdalta kropan tänne eteenpäin. Selkä on mahdollisimman pitkä. Niska jatkuu sieltä selästä. Ja mä tosissaan rutistan mun lavat ihan kiinni toisiinsa. Samanaikaisesti kun lavat rutistuu yhteen, niin mä tunnen tuossa olkapäiden etuosassa aivan makosan venytyksen. Mulla on vähän taipumusta, että olkapäät kiristää, niin kuin varmaan monella muullakin. Huomasitko muuten siinä seisoma-asennossa, että pitäisit pikkusen polvia kans koukussa, ehkä oikea sana on pehmeinä, ja ennen kaikkea se yläselkä myös ihan suorana. Ja ethän vaan muuten unohtanut vatsalihaksia, ne pitää olla koko ajan tiukkana. Pari rutistusta vielä, eli lavat yhteen, ja voit aina hetken jopa pitää sitä painoa siellä noin navan korkeudella. Kotona sulle ei tietenkään ole kiveä, tai mistä mä tiedän, mutta ota vaikka maitopurkki, perunapussi, mitä jääkaapista löytyy. Keksi, käytä mielikuvitusta. Näin, siellä on nyt selän yläosan lihakset treenattu. Selkää on kaiken kaikkiaan syytä liikuttaa mahdollisimman moneen suuntaan. Siispä nyt treenataan kylkiä ja tehdään sivutaivutusta. Laita se paino sinne toiseen käteen, seiso ryhdikkäästi ja taivuta suoraan sivuun. Anna sen painon ikään kuin viedä sua sivuun, mutta varmista, ettei se paino roiku ihan sun reidessä kiinni, vaan se saisi olla vähän irti. Silloin se tuntuu tosi tehokkaalta siellä kyljen seudulla. Samanaikaisesti vedä vähän napaa sinne selkärankaa kohti, niin koko keskivartalon alue, vatsalihakset, saa aivan älyttömän hyvää treeniä. Vaihdetaan toiselle puolelle. Eli mikä tahansa paino sul on, hups, meinas puto kivi kädestä, taivuta. Ja jos tuntuu, että tää toinen käsi on liikaa, säilytä se täällä olkapäällä tai vaikka sitten vyötärällä. Eli taivuta sivuun ja ojentaudu suoraksi takas samaan hyvään asentoon, josta sä aloitit. Sä voit näitä liikkeitä tehdä joko yksitellen tai tee vaikka näistä kuntopiiri. Kotona varsinkin, jos tuntuu, että on tylsää aikaa ja ylimääräistä aikaa, niin tämmönen kuntopiiritreeni, jossa liikkeet vaan tehdään vuorotellen, niin tuntuu tosi tehokkaalta ja aika menee aika kivasti. Kerran vielä tänne sivuun. Näin. Jatketaan sitten vielä käsien liikkeellä. Ne usein unohtuu, kun me treenataan aika paljon pakaroita, keskivartaloa, mutta käsivoimia oikeasti tarvitaan vähän muuhunkin kuin siihen kauppakassin kantoon. Aloita ensin tästä, että saat tuntuman hauislihaksiin ja sen jälkeen pysty punnerra, eli työnnä se kivi ylös. Koukista kyynärpäät, ne on lähellä kylkiä ja sen jälkeen työnnät vaan kohti suoraan ylöspäin. Tämä on tämmöinen moniliike, joka koko ajan vaan niin kuin lisääntyy. Eli seuraavaksi otetaan käden ojentajat mukaan. Vie kivi sinne lähelle yläselkää ja taas palauta. Eli ensin oli hauikset, sitten tuntuu olkapäissä ja vielä viimeistellään se liike, että saadaan tuntumaan käden ojentajissa. Moni aina tuskailee niitä alleja. Nämä liikkeet on just hyviä siihen, että koko käsivarren alue kiinteytyy. Koko ajan on tietysti hyvä pitää keskivartalo mukana tässä treenissä.
sä seisot ryhdikkäänä ja tunnet, että vatsalihakset on aktiiviset. Samoin tietysti pakarat, reidet. Tee muutama vielä. Mulla on sen verran painava kivi tässä treenissä, että vaikkei näitä kertoja kauhean montaa oo, mut kyllä tuntuu. Kerran vielä. Ja sieltä alas. Sitten mä avaan jalat ja lähdetään ihan tämmöisestä pienestä keinunnasta liikkeelle. Mulla on polvissa taas se pehmeys ja nyt mä ajattelen vahvasti pukkaavani pakaroista, jolloin tää kivi ikään kuin singahtaa tonne eteen. Mun keskivartalon lihakset, pakaran lihakset tekee älyttömästi töitä. Syke kohoo, kohta mä puuskutan niin, ettei saa ehkä sanoistakaan selvää, mutta tää on kahvakuula tyypeiltä opittu liike ja nää on tosi tehokkaita. Et tarvii siis mitään kahvakuulaa, käy nappaamassa luonnosta kivi, pukkaa keskivartalosta, pakaroista ja anna sen tuntua koko keskivartalon alueella. Älä yritä nostaa, vaan pukkaa, pukkaa. Kerran vielä. Mä niinku ihan tosissani hengästyin. Mä laken tän kiven maahan, ravistan hartiat rennot ja pyöräytän hartiat takaisin hyvään ryhtiin. Ja sanon sit moido ja muista jumpata mun kans ja meidän kans. Hei hei!